Mä oon kisannut tässä vaiheessa reilu vuoden voimannostoa, ja yhtäkkiä mä oon maailmanmestaruuskisoissa. Tervetuloa kattoo, miten mun matka Maltalla etenee. Huomenta, mä en näe mitään. Mennään Saksan kautta Maltalle. Lauantaina kisat. Mets mennään. Minä olen saapunut kohteeseen. Olen asuttautunut nyt vihdoin tänne hotelliin. Ja täällä on kuuma. Ja nyt mulla olisi niinku idea, että nyt voisi niinku vihdoin mennä syömään. Sen jälkeen käydä kattoo vähän niitä kisameininkiä. Niin se olisi idea. Mulla oli tänään pientä päänsärkyä. Mä veikkaan, että se on kofeiinista, kun en ole juonut kahvia. Tosiaan silloin kun lähdin lentokoneeseen, niin mulla oli takana joku 3 tunnin yöunet siinä. Niin tää päivä on ollut vähän tämmönen sekava. Ei oo oikein hirveämmin muuta jaksanut. Ensimmäinen päivä Maltalla ohi. Kello on nyt 11:30. Huomiseen. Hyvää yötä. Mä oon harrastanut voimannostoa tasan 1,5 vuotta ja mulla on 3 kisaa alla ennen näitä MM-kisoja. Mä voitin junnukisojen Suomen mestaruuden alle 84 sarjassa, joten se mahdollisti mut tänne MM-kisoihin. Mun tavoite näistä kisoista oli saada lisää kisakokemusta ja saada mahdollisesti uudet PR:t kaikista lajeista. Mä lähdin myös täysin yksin matkustaa, joten sekin oli kiva haaste mulle. Siis mitä mä pyysin tällä hetkellä? Löytäis niinku voimannostoliiton tyyppejä, koska mä en vieläkään tiedä kuka mua huoltaa. Mä oon tätä lajia harrastanut nyt reilu vuoden, 2023 vuoden alusta. Mä muistan, mä oon pitkään halunnut voimannostoa harrastaa. En oo ikinä uskaltanut aloittaa, mutta sit mä uskalsin laittaa seuraa viestiä ja sit mä sain sieltä valmentajan ja ohjeita ja ne kannusti mua SM-kisoihin ja mä olin ihan silleen hell yeah, ja nyt mä oon niinku Maltalla. Vuoden harrastanut lajia. Mulla on jotenkin maailmanmestaruuskisoissa vielä, mutta niinku jotenkin edelleen ihan shokissa tästä tilanteesta, mutta on niinku hirmu ylpeä ja älytöntä, vieläkin älytöntä. Mä katsoin, että täällä on 33 astetta lämmintä. Teki hyvää kyllä toi uiminenkin tossa, ei oo enää niin kuuma. Ok, mä oon iloinen. Mä tapasin vihdoin mun huoltajat. Mä olen niin iloinen siitä. Sovittiin, että nähdään niitä tuolla kisapaikalla. Saan vähän selkeyttä huomiseen päivään. Mä nyt haluan olla mahdollisimman nopea, koska niillä alkaa kisat 2. Niin yritän olla ennen sitä paikan päällä. Oho, nyt tää sammuu. Mä oon nyt täällä katsomossa. Mä tein uusia kavereita. Mutta siis täällä ollaan katsomossa. Surf Factoryn paita päällä. Huomenna on kisat, alkaa mua jännittää. So we're here watching our friend Casimir. He's gonna win the World Championships today. And we're having very fun. I competed yesterday, but that went to shit. But yeah, it's really great here in Malta. But apparently we found one good Finnish person, so that's great. She's gonna win the World Championships as well tomorrow. My name is Philip. Here you can see I have ID. Malta is nice. Kebab good. I like the kebab. One day will be that good. Suskun kautta nukkumaan. Huomenna kisapäivä. I got the power! Se on se biisi taas. Okei. Okay. Juu, good night. Suihkuun. Huomenta. Kisapäivä. Tosiaan siis yöllä oli palohälytys. Minkä hälytin sitten yöllä ulkona ja sitten tulin takaisin nukkumaan. Onneksi sain unta vielä sen jälkeen, mutta kyllä siinä 6 aikaa huomasin, että kun heräsi, niin rupesi taas jännittää kisoja. Aina ehkä vaikuttaa se eilinen palohälytys. Venaan mun kaveri. Se tulee tähän hotellin kautta, niin me lähdetään siitä sitten aamupalalle. Just tulin aamupalalta. Kello on 11 aamulla. Väsyttää ihan sikana, koska eilen oli se herätys. Mä ajattelin, että tämän paitat kuntoon valmiiksi ja sit otan rennosti ennen kisoja. Kävin äsken mittaamassa mun painon ja se oli 81,5, mikä on tosi hyvä, koska sitten mä voin syödä ruokaa. Sitten laitoin tavarat täällä valmiiksi. Tältä näyttää mun kisaruoka ja muutenkin valmistautuminen. Mä oon syönyt tätä safkaa koko ajan pitaleipää ja
salatteja ja riisiä ja kanarintaa. En todellakaan syönyt tätä kaikkea, mutta syön tärkeimmät ruoka-ainekset. Nyt on kaikki pakattu. Passi päällä, suomenpaita päällä, kaikki pakattu. Ja sitten eväitä. Fucking fuck! Mulla on oikeesti jännittynyt olo. Sitten mennään, mä laitan hiukset siellä paikan päällä sitten. Oh my god. Noniin. Joo, 9. Tsekataan paino. Mä kävin jo tänään aikaisemminkin tsekkaamassa. Kengät jalassa, vaatteet päällä, 83,5. Joo. Let's go! Vihdoin aletaan lämmittelee. Rupean olemaan vähän omassa kuplassa, keskittyä pelkästään siihen kisaan. Kuuntelin pelkkää hardcorea, koska mä olin myös tottunut siihen. En kuitenkaan tajunnut, että se vaan sit loppupeleissä boostasi aika paljon mun jännitystä ennen kisoja. We now have Laura Sorsa from Finland opening at 140. Nyt kuumottaa. No niin, helppo eka! Just 5 kilos below her personal best. Very easy looking opener for Laura. Ja 2-1 hyväksytty ensimmäisestä kyykystä. Luulis, että mä olisin tyytyväinen tähän ekaan suoritukseen. Kuitenkin, tää oli mun eka kerta, kun mä sain punaisen valon koko voimannoston aikana. Ja ton kisakokemuksen puutteesta mä rupesin sit vähän yliajattelemaan sitä. 10 kilo jump for Laura Sorsa, 150 loaded. This will be a 5 kilo personal best should she make this. Helposti ylös! Oh, 2-1, no lift. Yeah, just not quite deep enough. Quite a few of the girls here getting called in depth. And like we said earlier, as we get into the heavier weight classes, sometimes harder to tell. You know what, that could have passed for me. Laura Sorsa from Finland at 155, missed 150 on depth, if I remember well, jumped 5 kilos. Yeah, let's add 15 kilos onto her total if she gets it. And then potentially loses out on the 10 if she was to retake. No, went to sink it this time. Definitely hit depth, but the trade-off obviously for that is that it's much harder to stand up, and that's why I was worried about going up anyway there. The thing is, you're going up, but you had 150 on the bar. The squat session, 220 for Leila Soto, gold medalist on squat. Siinä huomasin, että ei se sulle oikein se huutaminen ei ole. Mulla se tuntui aikaisemmin, että se on hyvä. Joo, minusta se ei näy. Ei oo, mutta sit mä en halua liian rauhallistakaan, että se pitää jotenkin löytää. No ihan. Että jos se on jo paljon ennen sitä nostua, Kyllä se hyvin menee, mutta pitää nyt vaan tavallaan silleen ite lohuttaa itseäni tossa. no niin, se. Same weight for Laura Sorsa, Finland. Easy opener once again, and a good lift. We have now Laura Sorsa at 85. 2.5 kilos above her personal best should she make this. Hit the rack a little bit, but didn't cause her too many issues. Usually the problem is when a lifter hits the rack is that it can cause the bar to bounce down, and that causes then downwards movement. But it's a good lift. Yeah, as you can see here. Laura ja coach. No niin!
Mä olin kerran aikaisemmin nostanut myös 90 kisoissa, niin mä rohkaisin kokeilla myös 95. We now have Laura Sorsa for her last attempt. A 10 kilo jump. Kunnolla nyt. Readying herself before she gives herself a handout here. More than she's ever lifted before. A 10 kilo jump. Much bigger than the jump she took to her second. Yeah, and I'm wondering where the strategy was in that, because they took a 5 kilo jump from her opener to her second and then 10 kilo jump to her third. So yeah, that was a weird decision. It was unusual, yeah. It's not one that we usually see. Siitä aloitetaan vihdoin maastavedot. Come on, Laura! Come on! This is now Laura Sorsa from Finland. 150 as well. That's a good lift. What lights? Laura Sorsa. 160 kilos. Helposti! Drew went nice, good leg. Gym red plates as well for Laura Sorsa. Hey Laura! No niin Laura! Wow, a very easy dead attempt for Laura. And a good lift, 3 white lights. Took a bit of a risk on bench, but came back and played it safe on deadlift, and it paid off. Yeah, great technique here for our last deadlift. So for now, that concludes the 84 champion with 540 kilos. Hyvä Suomi! Hey, jag fick en crazy vet du nu när hon smilade in i kameran. Det var good, det var good. Hyvä Laura! Let's go! Kisat ohi. Paljon tunteita käytiin läpi. Alkuun oli ihan uutta se, että miten paljon mua jännitti, kun mua ei ole siis Suomessa jännittänyt ikinä näin paljon, mitä nytten jännitti. Ja ihan uusi ympäristö. Täysin yksin tulin, kun olin tottunut Suomessa, että on aina tukijoukkoa mukana. Niin se jännitys oli niinku ihan eri tasoa. Kyykyssä jäi paskamieli. Mut sitten kun lähdettiin penkkaamaan, tuli semmonen olo, että pitää saada se mindsetti kuntoon. Kun silloin jännitti aivan liikaa ja tajusi, että pitää nyt niinku ne kropan rauhoittua. Sen jälkeen se onnistuu. Penkki meni ihan hyvin. Toki 95 nosto oli vähän liikaa. Tavallaan että se kisan kulku meni koko ajan vaan alhaalta ylöspäin. Ja loppufiilikset mulla on se, että siis mä oon ihan tyytyväinen, koska tärkein tavoite mulla oli se, että mä hain kokemusta ja sitä mä sain. Sitten PR:ää nyt ei tullut, mutta pelkästään Mavessa. Ja sitten viikon päästä on sitten PM-kisat, niin niihin on niinku hyvä valmistautua ja on ihan tyytyväinen siihen, että tosiaan sai tätä kokemusta, niin siellä olisi vähän itsevarmempi olo ja tietää vähän, että miten niinku valmistautuu siihen. Mutta loppupeleissä niin hyvä mieli. Vaikka alku oli vaikea, mutta sitten niinku hyvä mieli sen takia, koska se parani koko ajan. Ja joo. Ensi vuonna kovempaa tietenkin. Minä olen super väsynyt. Mutta kävin syömässä kaverittekossa aamupalaa ja nyt olisi ideana niinku pakata. Kello on jotain 10. Ainakin käyn vielä kisahotellilla makkaamassa noita kavereita viimeisen kerran ja sitten... En tiedä, onko toi ukkona. Ehkä ei. On tässä vielä reilu tunti aikaa. Ajattelin, että mä menen vielä rannalle. Eli mulla on uikkarit mukana. Sen jälkeen menen syömään ja ruoan kautta sitten taas hotellille. Täällä odotellaan. Mut joo, Saksan kautta taas mennään ja kotia kohti. Oli kyllä kiva reissu. Ois voinut olla pidempää.
look away. I caught her from the side. She can say the word and I'm gonna. Yeah, she know how to get it when she wanna. Sä tulit tänne saakka. Hello! Ajattelin, että sä eksy. Hello! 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 Just lukenut viesti, mä laitan sä kesken kyykkyyn sulla. Älä jännit. Siis sen näki musta. Niin Vihdoin minä olen kotona. Matka oli pitkä. Kello on 3:30. Mä menen nukkumaan. Ja sitten huomenna muutas tekee treeni, pitää puhua coachin kanssa. Keskiviikkona myös. Torstai-aamuna lähtö Tanskaan. Pohjoismaiden mestaruuskisat. Niin nähdään sit siellä.